186 Runo, 187 Soma. Rania ja Jonna, 1 ratavirhe, suoritusaika 51.14. Myös tänne Sirlain lammaskoodien näkee kaikissa kokoluokissa makseissa ehkä nykyään harvemmin. Ja kyllä siellä maksikokoisia selkeästi juoksuja tuolla maksoluokissa. Kuten nähdään ne hienosti ja ne radalla menevät. Paljon nuo maksikyvyt haittaa. Ensi viikonloppuna tällä seudulla kilpaillaan piirimestaruudessa tuolla Asukkalassa, oikeastaan Vesiveimalla. Ja silloin sitten päästään mittaamaan vähän sen paikallisten koirakoiden taitoja piirimestaruuskisoissa. Lähtövuoro numerosta